Moikka kaikki ja tervetuloa katsomaan mun ensimmäistä videota. Eli tänään mä tosiaan esittelen mun kaikki Slays-hevoset sekä ehkä ukkelit, eläimet, ehkä varsat ja ehkä ne hevoset, jotka ei ole Slays-hevosia. Mutta aloitetaan nytten Slays-hevosista. Okei, eli mulla on tämän verran Slays-hevosia ja mä siis tyhjensin tän, osan hyllyä. Niin. Ja nytten mä esittelen mun kaikki Slays-hevoset. Ensimmäiseksi on Rosmariini. Rosmariini ei ole siis Slays-hevonen. Eli se ei ole Slays-hevonen, mutta mä käytän tätä ihan kuin tää olisi Slays-hevonen, mutta se ei kuitenkaan ole. Niin tää on Rosmariini. Ja mä en siis kerro näitä rotuja, koska mä en tiedä hevosrotuja. Niin, joo. Sitten tulee tallin kingi, eli Domino. Domino on ori ja tää on mun mielestä tosi kiva. Sitten on Uljas. Uljas on mun mielestä ihan sikakiva, koska tämän harja on ihan tosi hieno. Ja tää tulee kyllä mun tallialueelle, mutta se ei ole valitettavasti vielä valmis. Ja tää on ori. Sitten tulee Pinni. Pinni on tamma ja mä en ole vielä varma, että tuleeko tää mun tallialueelle, mut kyllä tää on silleen ihan kiva. Niin joo. Sitten tulee Halla. Hallakin on mun mielestä tosi kiva. Ja tää on tamma. Monet ehkä saattais luulla, että tää on orihevonen. Niin tää on Halla. Sitten tulee tämmönen Hepoli. Täällä ei ole vielä nimeä. Mä vielä oon miettimässä tälle nimeä. Ja tää on kyllä tosi kiva. Ja tää on ori. Vai onko? Joo, tää on ori. Sitten on tämmönen. Tää on kai friisiläisori, jos muistan oikein. Ja tää nimi on Storm. Ja joo, hehe. Mä oon esitellyt vasta tämän verran Slays-hevosia. Sitten tulee tosi kiva Slays-hevonen. Tän nimi on Aurora. Tää on tamma. Ja tää on mun mielestä tosi kiva. Täällä on tää letti. Eli tää on Aurora. Sitten tulee Pompula. Pompula on ihan sikahieno. Olisiko mä en muista, se oli kai Lipizza-tamma tai joku semmonen. Niin tää on Pompula ja Pompulallakin on tämmönen letti niinku Auroralla. Ja mun vanhemmat, iskä luuli Pompulaa Pompulaa samanlaiseksi kuin Aurora, mutta että se on vaan eri värinen. Okei, joo. Kattokaa. Tästä tulee sydän. Sitten tulee Shera. Shera onkaan joku tinkertamma. Ja tää on mielestäni tosi kiva, eli tää on ostettu kirpparilta niin kuin, ootakaas, tämä. Ja tämä. Ja mulla on muitakin hevosia, jotka on ostettu kirpputorilta. Eli tää on Shera. Sitten tulee Nikita. Hiuksia. Joo, eli tässä on Nikita. Mä en tiedä tän rotua. Nikita on mun mielestä
tosi kiva. Ottakaas. Pysyykö tää pystyssä? Heis. No kyllä tää silleen pysyy. Mut se ei kauheasti pysy pystyssä valitettavasti. Eli tääkin on kirpputorilta. Sitten tulee Luna. Luna on mun mielestä tosi kiva. Sillä on vielä toi lappunen tossa. Mä yritän jotenkin ottaa sitä pois, tää on niin vaikeeta. Sitten täällä on Hessu. Hessun rotua mä en tiedä. Ja mun mielestä tää on tosi kiva, kun tässä on nää letit. Niin joo. Sitten tulee Nora. Nora voisi luulla, että se on saman muotoinen tai silleen kuin Hessu, mutta se ei oo. Eli Nora on mun mielestä aika kiva. Sieltä sinne päin. Niin, että on mun mielestä tosi kiva. Ja tälläkin on nämä ponnarit tästä, siniset. Niin joo. Sitten tulee tämmönen karvakkaperi, hevonen. Ja tälle ei ole vielä nimeä. Niin ei ole kauheasti tietoa tästä. Niin joo. Sitten tulee Peppi. Peppi on mun mielestä ihan sikakiva hevonen. Tääkin on, tää ei ole ostettu kirpparilta. Niin Peppi on tamma. Sitten on Tinker ori Bob. Ja Bob on ori ja se on mun mielestä tosi kiva. Sillä on täällä siis täällä nää karvajutut. Sitten on Donna. Donna on yksi mun lempihevosista. Mä tykkään, kun siellä on nää nutturat tässä. Niin. Pinkit pumplat tossa noissa nutturoissa. Ja mä en tiedä tää rotua. Sitten on Freija. Freija on friisiläistamma. Ja tää on tosi kiva, kun nää letit tässä näissä jaloissa. Tää on tosi vaikeeta kuvata. Niin. Ja tää on Freija. Sitten tällä ei ole nimeä. Arvatkaa, onko tää Slays. Eli siis tää on Slays. Tää on tosi vanha. Mä en tiedä, näkyykö toi 2000. Tehty. Niin tää on tosi vanha. Ei uskoisi, että tää on Slays. Ja tälle ei oo siis nimeä. Sitten on Brianna. Briannan rotua mä en tiedä. Mutta mä tykkään tän harjasta tosi paljon. Siinä näyttää olevan jotain nutturoita kai. Brianna on tamma. Sitten tulee Felix. Felix on Dominon eli Tallin Kingin jekkukumppani. Eli Felix ja Domino. Siis kun mä tuun kuvaa semmosia tallialueella olevia Slays-videoita. Mun tallialue ei oo kyllä ihan vielä valmis. Ja, eli mene pois sieltä, Domino. Eli Felix on vuonahevonen. Sitten tulee Fanny. Fanny on kans vuonahevonen. Tää on tamma. Sitten on Fiona. Ja Fiona on Fanny niin kuin vanhana versiona. Ja Fiona on kans tamma. Nyt on Tuuli. Tuuli on mun mielestä ihan sikakiva. Mä en tiedä miksi mä tykkään tässä niin paljon, mutta tää on vaan tosi kiva. Sitten täällä on hännässä tämmönen kukka. Ja ei tietokaan täällä rodusta. Sitten on Rölli. Rölli on ori. Ja tämänkään rotua mä en tiedä.
tykkään tää harjasta tosi paljon ja joo. Sitten tässä on Lady. Lady on mun mielestä tosi kiva, kun sillä on nämä pompulat täällä, punaiset. Ja tää on Tamma. Niin, tää on yksi mun lempisleisseistä. Sitten tässä on vikahevonen, eli tää on Rambo. Rambo on niinku mun yksi lempparihevosista. Mun mielestä se on tosi kiva. Yksi, koska se on tosi pieni. Ja 2, mä en tiedä. Nytten mä oon esitellyt mun kaikki sleishevoset sekä ei, eli rosmariini, mutta nyt mä otan pikkutauon. Okei, seuraavaksi tästä on jo pari päivää, kun mä kuvasin sen, kun mä esittelin mun hevosia, niin nytten mä esittelen odottakaas, mun eläimet. Nyt on tän verran. Ja nytten mä esittelen ensimmäiseksi tän. Eli tää on Nala ja mulla on näitä tosiaan 2 kappaletta. Ja okei, tää on Nala ja tää on Kara. Ja näillä on kanssa pentu tai no niin. Ja mä en tiedä mikä tää nimi on. Tää nimi on varmaan Naksu tai Hessu, en mä tiedä. Eli mä en tiedä mikä tää nimi on. Tää on mun mielestä ihana koira. Tää nimi on Nelli. Ja mun mielestä on tosi kiva. Tää on tosi kiva siitä, että täällä on nämä korvat. Ja sitten mä tajusin, että tällä sopii täydellisesti Nelli-nimi. Sitten mä en oo kauheasti antanut mun kissoille nimiä. Eli mä nytten näytän kerralla mun kaikki kissat. Eli tää on tämmönen. Sitten tää on tämmönen istuva kissa. Moro. Sitten tämmönen musta. Mulla on näitäkin 2 kappaletta. Sitten tämmönen villikissa kai. Ja sitten mulla oli vielä koira. Ja tän koiran nimi on Maxi. Tää on Max. Sitten mä päätin, että mä en esittele mun varsoja. Mä voin tehdä vaikka semmosen shorts tai semmosen lyhyen videon. Koska näitä on muutenkin niin vähän, niin nyt mä esittelen vaan ukkelit. Ja en esittele näitä, koska näillä ei ole kauheasti nimiä, paitsi mä en voi kertoa tän nimi. Tän nimeen mä en osaa tänään puhua, eli tää on Jupiter. Sitten mä vielä nopea esittelen mun sleisukkelit. Ja ekana on Roosa. Roosa on mun mielestä tosi kiva. Lännen ratsastaja ja mä voin kertoa vaikka näitten iän. Ja tän ikä on tyyliin joku 17. Sitten tulee Milla. Milla on 16-vuotias. Sitten Ella. Ella on kans joku 16-17-vuotias, ehkä 17-vuotias. Sitten Siiri. Siiri on 17-vuotias. Vilma. Vilma on 12-vuotias. Ja vika ratsastajista on Elli. Ja Elli on tyyliin joku 9-10-vuotias. Tänne siirrytään työntekijöihin. Ootakaas mä järjestelen tästä vähän. Näin, eli nämä on työntekijät. Tää on tallin omistaja Anni. Ja mä nyt en osaa mä nyt en kerro näitten ikää, mutta tää on Anni. Sitten tulee Isa. Tää on aika kulunut. Sitten mun ainoa uusi sleisukkeli. Ja tän nimi on Susanna. Sitten on tämmönen. Mä en oo vielä miettinyt tälle nimeä. Mutta moikka!